Oikein mukavaa aamupäivää. Mulla on sitten kunnia tosiaan estää teitä pääsemästä tauolle ajoissa. Ja heti sanon alkuun, että luulot pois, mulla ei ole niin hienoa kuvaa Sinikan koirasta. Siitäkin huolimatta, että myöskin minun esitykseni osalta, jonka toimitin hänelle melkein 10 minuuttia ennen tämän tilaisuuden alkua, niin kunnia kuuluu sitten hänelle, että hän sai tämän sitten pyörimään. Mä tosiaan tulen tämmöisestä yrityksestä kuin Arfman Consulting Oy, ihan tässä parin korttelin päässä, Mannerheimintie 160, ja mä oon siellä tosiaan kehittämispäällikkönä Helsingin toimipisteen vetäjänä, ja omat lapset siis, että meidän isä on kehittämispäällikkö. Että me vedään meidän Helsingin toimistoa, me ollaan Suomen suurin aikuisten maahanmuuttajien kotokouluttaja. Lisäksi tuotetaan ylipäätään koulutuksia ja valmennuksia lähinnä TE-hallinnon asiakkaille ainakin tuosta vuodesta 1993 lähtien. Tällä hetkellä tosiaan Suomen suurin aikuisten maahanmuuttajien kotokouluttaja ja meidän suurimmat yksiköt on Helsingissä, Espoossa, Vantaalla, Turussa, Lahdessa ja Kouvolassa ja sitten erinäisiä parin ryhmän koulutuksia ympäri maata Varkaudessa ja Pieksämäellä ja ynnä muuta. Ajattelin ihan muutamalla sanalla nyt siitä, että mitenkäs nämä terveysasiat näkyy sitten meillä tuolla kotokoulutuksen puolella, ja mä täällä on muitakin kotokoulutuksen edustajia tuolla takarivissä varmaan voivat sitten täydentää. Kotokoulutuksen resurssointiin, niin meillä on tietysti erilaisia eri alan osaajia. Suurin osa heistä on tietysti suomen kielen kouluttajia, ja sitten toiseksi eniten on työelämäkouluttajia, jotka sitten luo näiden asiakkaiden ja sitten yritysten, työnantajien, erinäisten organisaatioiden välillä sitten työelämäkontakteja ja opettavat heille suomalaisesta työelämästä ja suomalaisesta työkulttuurista ja yrittävät sitten heitä ohjata myöskin meiltä eteenpäin jatkokoulutuksiin. Vähän vastaavia tehtäviä tekevät sitten myöskin meillä on opinto-ohjaajat ja tämmöisiin sitten vähän enemmän sosiaalisiin kysymyksiin vastaavat sitten myöskin kuraattorit, psykologejakin meillä on käytössä ja sitten myöskin erityisopettajia. Tästä huolimatta kuitenkin haasteita riittää myöskin meillä. Tietysti meillä tulee myöskin erinomaisen paljon erittäin hyvinvoivia, joilla on kaikki asiat kunnossa ja pystytään hyvin keskittymään sitten opiskeluun ja on ehkä jopa niin kuin selkeä näkemyskin siitä, että mitä aikoo tehdä, että lähinnä kielitaitoa haetaan tai sen vahvistumista, jotta voi sitten niin kuin jatkaa seuraavalle polulle tai päästä työelämään tai jatkokoulutuksiin. Kuitenkin on myöskin sitten merkittävä osuus, on myöskin niin sanotusti vähemmän hyvinvoivia, on erilaisia ihan niin kuin fyysisen terveyden kanssa haasteita, mutta on myöskin niin kuin, ja nimenomaan korostuu tämmöisen niin kuin psyykkisen hyvinvoinnin haasteet. Tässä jo tuli esille Anna Rothkirchin esityksessä nämä perheen yhdistämisongelmat ja kyllä ne näyttää olevan niin kuin henkimaailman suuria kysymyksiä sitten, mitä tuolla meidänkin arjessa näkyvät, eli huoli omista omaisistaan, perheestään, lapsistaan, puolisosta, jotka ehkä jo pahimmassa tapauksessa keskellä jotain Alepon pommituksia ynnä muuta, niin siinä sitten yritä korostaa, että Suomen sijamuodot on tietysti muuten tärkeä asia. Että tällaisia haasteita siinä tosiaan on. Yksi ongelma tietysti on se, että meille hyvin niukasti, jos oikeastaan mikään niin kuin tietovälitys siitä, että kun asiakas vaikka on ollut vastaanottokeskuksessa ja parinkin vuotta ja on siellä on nyt erinäisiä terveystarkastuksia tehty ja on ehkä psykologia tavannut ja on erilaisia suunnitelmia sillä saralla, niin meille oikeastaan ei tule muuta kuin se, että
että henkilöllä on tietty kielitaito, ehkä jokunen kommentti jostain niin kuin hahmottamisesta, ehkä matemaattisen tehtävän suorituksesta, ehkä siitä, että miten onko kykenevä etenemään niin kuin suomen kielen opinnoissaan nopeasti vai hitaasti vai perustavalla. Tavallaan taas sitten meidän psykologit ja erityisopettajat joutuvat sitten niin kuin ihan heti taas alusta. Niin kuin, ja sitten tietysti vasta kun ehkä parin, kolmen kuukauden päästä, kun vasta huomataan, että tämä nyt ei ehkä ihan ole niin kuin kaikin puolin opiskelu kautta työnteko kunnossa, niin joudutaan tavallaan tekemään paljon sellaista, mitä on jo jossain muualla tutkittu, mutta tietystikään tieto ei meille välity. Toki siinä on jo, niin kuin, jo aikaisemmin mainittu myöskin näitä kieli- ja ehkä kulttuurimuurit. Kielimuuri ei ole meillä tietysti niin erityisen suuri, että meillä on sillä tavalla omassa henkilökunnassa otettu huomioon paljon, että mitä tavallaan niin kuin kieli ja asiakkaat puhuu, niin sitten on vähän sen mukaan myöskin työntekijöitä rekrytoinnissa huomioitu. Tietysti ihan kaikkia mahdollisia kieliä meillä ei ole. Sitten on mahdollisuus tietysti varata tarvittaessa sitten tulkki. Jonkin verran vähän sitä myöskin kulttuurimuuria, eli tietysti, että jos jollekin niin kuin psykologin tapaamista yrittää järkätä, niin siinä voi, että minä en ole hullu. Kai sinä sen tiedät. No, siitä ei ole kyse, mutta tavallaan näitä keskusteluja joudutaan käymään läpi. Sitten kotokoulutus on tietysti rakenteeltaan jonkin verran jäykkä. Siellä pitäisi istua käytännössä meillä arkisin 9:30-2, ja toki nyt on jonkin verran ensin vierailuja ja tekemisiä, mutta paljon pitäisi jaksaa myöskin ihan sitä luokkaistumista, sitten voi olla, että jos huomataan, että ei ole sopiva tällaiseen opiskeluun, niin ehdottaa tämmöiseen niin kuin erikoisryhmään, jollainen ei välttämättä pitkään ala, jollaista ei muodostu. Eli voidaan sinänsä hyvinkin yksityiskohtainen suunnitelma laatia hyvin sen mukaan, että juuri niin kuin tällainen asia olisi hänelle sopiva, mutta sitten taas tullaan sen ongelmaan, että kuinka kauan hänen pitää odottaa, että tällainen, vai onko se nyt parempi, että pääsee heti aloittamaan ja vähän vähemmän sopiva itselleen täydellisessä ryhmässä. Tosiaan yhteistyön tarvetta olisi monin paikoin sen vuoksi, että tiedot ei välity, monella eri alalla tehdään, vähän keksitään se pyörä uudelleen ja asiakkaat myöskin sillä tavalla turhautuu, että joka puolella häneltä kysytään samat asiat ja vaikka on tutkittu ja perusteellisesti ja monella eri tavalla, niin ja aina joutuu uudelle taholle vastaamaan uudestaan. Kotokoulutus on perinteisesti ollut sellainen, että noin vuoden putki nyt sitten viimeaikaisten linjausten mukaan, ja kun tietysti asiakkaiden määräkin on kasvanut ja rahaa pitää säästellä, niin sitten on tavallaan pätkitty. Ensin pätkittiin 3-kuiseksi, mutta sitten sen jälkeen tällä hetkellä on niin kuin 6 kuukauden jaksoissa yleensä hankitaan, ja sen jälkeen sitten katsotaan vähän niin kuin uudelleen, että mihin laitetaan. Mutta että vaikka laitettaisiinkin sitten toiseen koulutukseen jossain muualla, joka olisi ehkä niin kuin asiakkaalle katsottu sopivammaksi, niin sitten niiden riittävien tietojen välittäminen seuraavalle taholle on vähän tökkiä tässä vaiheessa. Hyvä, ehkä tässä vaiheessa en pidättele teitä enempää. Kiitoksia paljon. Mutta toki kysymyksiin voidaan vastata, ja Hanna-Mari varmaan kanssa tulee. Kyllä, juuri nimenomaan. Eli nyt meillä olisi tässä ennen pikku jalottelutaukoa olisi semmoinen vartin verran aikaa yhteiselle keskustelulle ja kysymyksille. Eli tosiaankin seuraavaksi kommentteja, kysymyksiä, mikäli on äskeisille puhujille, ja toki varmaan myös tässä Natalia ja Anna voi olla mukana keskustelussa. Myös heiltä saa kysyä, jos niikseen tulee. Eli olkaa hyvät.
Mä annan Annalle tästä. Kun puhutte näistä seulunnoista ja tietyt ryhmät ei käy niissä, niin mikä teidän mielestä on se suurin este siinä? Koska se esteet, kun sä puhuit kalleudesta, tai, niin ne ei niinku siihen päde. Et miksi niihin ei mennä? No, mä ehkä oletan, yksi voi olla tiedon puute, ei tiedetä, että tämmöistä on tarjolla, mutta sitten toinen syy on todennäköisesti myös se, että ei koeta tarvetta. Jos sä oot terve, niin miksi mennä silloin terveyspalveluihin? Eli yleensä ulkomaalaistaustainen kuin myös suomalainen tai Suomessa syntynyt hakeutuu terveystarkastukseen, jos on tarve sille, eli vaikka esimerkiksi ajokorttia varten tai muuta semmoista varten, josta tulee tämä suoranainen hyöty. Kyllä mä näkisin tässä, että tämmöinen tiedon jakaminen on yksi avain tähän, niin sekä omasta terveydestään kuin palveluista. Se on varmaan juuri se, eli tosiaan, että niin kauan kuin ei olla niin kuin sille päivystyksen tarpeessa, niin ei välttämättä osata ajatella, että sinne mennään. Sitten vähän tietysti toi riippuu, että moni maahanmuuttaja on monesti mulle selittänyt, että kun ei suomalaiset lääkärit tee mitään, eli mikä tarkoittaa sitä, että ei valtavaa määrää tabletteja määrätä, niin se on sitten voi olla, että jostakin niin kuin kulttuurista tulleille, että no ei se nyt lääkäri sanoi vaan, että no ei mitään, menee viikon päästä parannet, että semmoinenkin juttu siinä on, mutta ei varmaan niin kuin nimenomaan näitä seulontoja. Ehkä just se tiedon lisääminen varmaan. Ehkä mä kysyn välikysymyksen tähän liittyen vielä välissä. Saatte hetken miettiä vielä, että mitä olisi kiva kysyä, mutta että tuosta edellisestä aiheesta, niin miten ikään kuin näkisitte, että on tietysti tämmöinen yleinen ikään kuin tiedon lisäämisen aspekti, mutta mitä ehkä Hansku ja muut ja kaikki ajattelette, että on sellaisia asioita, mitä ikään kuin meidän palvelujärjestelmä ikään kuin voisi helposti tehdä vaikkapa edistääkseen nyt sitten johonkin syöpäseulontoihin osallistumista, että jos mä ajatellaan, että se normaali protokolla on se, niin että minä saan kotiin niin kuin kirjelappusen, missä lukee suomeksi, että teille on varattu papaseulonta 11.6. kello 9. Ja sitten mä joko ymmärrän sen tai en ymmärrä, tai ymmärrän sen merkitystä tai en ymmärrä, ja niin edespäin. Niin mitä on semmoista, mitä ajattelette, että mitä me helposti voitaisiin helpolla kehittämisellä ikään kuin tehdä, jotta sitten tämä jotenkin nousisi ikään kuin edes jonkun verran sitten tämä ero näiden väestöryhmien välissä? Niin, mielikuvitusta lisää. En osaa sanoa, että onko tämä helppo, halpo ja hyvä keino, mutta yksi tapa. Meillähän tulee tosiaan kotiin ne kutsukirjeet. Jos ihminen, joka ei osaa lukea, saa kotiin kutsukirjeen asiaan, mikä ei ole hänelle tuttu, niin kyllä se lentää roskikseen. Se kirje voi lentää ihan keneltä meistä tahansa, jos sitä ei koe niin kuin jotenkin omakseen. Ja siinä pitäisi kyetä siinä kutsussa jotenkin motivoimaan. Ehkä meidän pitäisi panna Sinikka piirtämään infograafeja, niin saataisiin semmoisen selkokielellä kerrottua tämän esimerkiksi syöpäseulonnan tai muun terveystarkastuksen hyödyt ja haitat jotenkin niin, että ulkomaalaistaustainen ymmärtää, että siitä on hänelle itselleen hyötyä, kun hän sinne menee. Ehkä monella jollakin teistä on viisaampaa sanottavaa tähän, mutta hyvä, mä annan tähän ensin. Joo, hei, Satu Kinnunen, Ohjaamo Vantaasta. Sellaista kysyisin, että kuinka paljon näissä kotokoulutuksissa on niin kuin seksuaaliterveydestä tai kehotuntemuksesta tai muista, mitkä vois niin kuin lisätä tätä tietoisuutta ja ymmärrystä? Hyvä kysymys. Joo, niistäkin puhutaan, ja niitähän on tuotu myöskin sinne jo vastaanottokeskusvaiheeseen, mutta se on tietysti sillä tavalla, että toinen kouluttajaorganisaatio puhuu niistä paljon ja toinen vähemmän, ja toinen kouluttaja puhuu enemmän ja toinen vähemmän, että se ei se niin kuin sillä tavalla mitenkään niin kuin tietty määrä tai minimiä ole missään niin kuin määritelty niin kuin kotokoulutuksessa, että sitten siitä puhutaan, jos siitä puhutaan, että varmaan sille niin kuin enemmänkin tarvetta voisi olla. Kehittämisen kohta. Tuonne Espoon maahanmuuttajapalveluista. Mulla oli muutamia asioita, mutta mä ehdin jo unohtaa. No, tähän, mistä viimeksi puhuttiin, eli vastaanottokeskuksessa annettavan seksuaaliterveys
valistusta käytännössä ei ole. Että ilmeisemminkin se on koettu todella vaikeaksi järjestää sensitiivisen aiheen vuoksi, kulttuurilliset ynnä muut asiat siihen on tietysti vaikuttanut. Joo. Mut sitten se toinen asia, mikä oli mulle tärkeämpi tässä oli, mikä se nyt olikaan, hetkinen, niin siitä niistä seulonnoista ja että miten saataisiin meidän pakolaisväestöä paremmin niihin osallistumaan, niin me kaikki ammattilaiset voitaisiin miettiä sitä, että mä oon kohdannut sellaisen asian, että näillä henkilöillä ei ole semmoista niin kuin jotenkin sen omahoidon kokemusta, että me voitaisiin itse vaikuttaa siihen, mitä me voidaan, ja että terveydestä kannattaa pitää huolta. Että sitä valistusta pitäisi olla enemmän, ja siihen me voitaisiin jokainen vaikuttaa. Et sen mä oon huomannut, että kun niistä puhuu paljon, niin se niin kun tietoisuus heillä herää ja he kiinnostuu siitä asiasta. Ei muuta. Kiitos. Kiitoksia. Sitten oli tässä keskellä. Joo, hei vaan kaikille. Mä oon täältä Helsingin kaupungilta opiskeluterveydenhuollosta toiselta asteelta. Ja meidän koulussa on kone-, metalli- ja rakennusalan opiskelijoita. Ja noin puolet heistä on huonosti suomea puhuvia. Että tää aihe on kyllä todella ajankohtainen, erityisesti tää puheenvuoro näistä opiskelijoiden terveyshaasteista. Ja puhuit ihan mun suullani tässä puheenvuorossa, että nämä kaikki haasteet kyllä näkyy siellä munkin päivittäisessä työssä. Ja tietyllä tavalla mä vähän ihmettelin sitä, että seulontoihin tai terveystarkastuksiin osallistuminen olisi jotenkin niin kuin heikkoa tai näin, koska mun näkemys on ihan päinvastainen siellä niin kuin kouluympäristössä. Että ehkä se, että palvelut on lähellä ja siellä on helposti lähestyttävä ihminen valmiina auttamaan, on vastaanottoima ajanvarausta. Kaikki kutsutaan näihin tapaamisiin ja heillä on hirveästi asioita mielessä ja se on, tai mulle tulee semmoinen vaikutelma, että se on heille tärkeää, että siellä arjessa joku on niin kuin kuuntelemassa ja pitää huolta niin kuin perusasioista. Että ehkä mä näkisin just, että ne palvelut on lähellä ja niistä kerrotaan, niin edistää sitä osallistumista niihin terveystarkastuksiin. Hyvä, kiitos. Olisiko sitten, jos Husu haluaa kommentoida? Vähennä kiitos tästä kommenttipuheenvuorosta ja sitä edelliseen liittyen. Niin jäi tuosta minun listaltani pois meiltä esimerkiksi työhyvinvointikouluttaja, joka meille esimerkiksi joka ikiselle ryhmälle, joka meillä aloittaa, niin jossain vaiheessa sitä koulutusta niin pitää 2 päivää tämmöistä, näin huolehdit terveydestäsi. Ja siinä tosiaan käydään läpi suuterveydenhoito ja liikkuminen ja ruokavalio ja tämmöinen. Ja ongelma siinä on se, että noin puolelle siitä on hyötyä ja toinen puolikas kokee, että no onko se nyt hampaiden pesun opettaminen minulle, eikö tämä nyt ole vähän lapsellista, mutta tietysti niin kuin mitä tahansa asiaa joku kokee, että lapsellisena. Mun mielestä oli huolestuttavaa, että jos se tosiaan pitää paikkaansa, että vastaanottokeskuksissa on vähän niin kuin luovuttu siitä seksuaalikasvatuksesta tai siitä, että mitä täällä on oikein sallittua ja mikä ei, toivottavasti ei. Ja mä luulin kulttuurirelativismin lopullisesti kuolleen, mutta olen aina kerta toisensa jälkeen todettu, että olen väärässä. Niin et mun mielestä nimenomaan vaikeista asioista pitää puhua ja se pitää niin kuin, joskus on pakko ottaa se jopa se konflikti ja muuten mun mielestä on niin kuin turha puhua sellaisista asioista, mitkä ollaan niin kuin, mistä ollaan aina niin kuin samaa mieltä, että ja kaikki tietää jo valmiiksi, että se ei niin kuin hyödynnä ketään. Hyvä, kiitos. Sitten otetaan seuraavaksi Anne, Natalia, sit siellä ja sit Anna. Joo. Ole hyvä, Anne. Joo, kiitos. Mä olen Anne Alitolppa-Niitomo, työ- ja elinkeinoministeriön kotouttamisen osaamiskeskuksesta ja
tästä, just tästä tiedon välittymisestä, terveystiedon välittymisestä ja hoitoon ohjaamisen merkityksestä tai hoitoon ohjaamisesta ja varsinkin ehkä tämmöisestä niin kuin ennaltaehkäisevän terveystiedon välittämisestä ja näihin seulontoihin ohjaamisesta, niin näkisin, että kaikessa tällaisessa niin kuin yksi tärkeä resurssi ja semmoinen rooli olisi maahanmuuttajayhdistyksillä. Ja meillä olikin 2-3 viikkoa sitten yhteistyössä THL ja Tilastokeskuksen kanssa samantyyppinen koulutus tai näistä samoista tilaisuutta tai samoista aiheista koulutuspäivä tai tämmöinen seminaari maahanmuuttajayhdistyksille ja just välitettiin tätä, niin kuin tätä samaa terveystietoa heille, että he voisivat viedä sinne niin kuin omiin yhteisöihinsä. Siellä oli myöskin raha-automaattiyhdistyksen tai nykyisen STEAn edustaja paikalla ja sitten tästä ESR-rahoitus tahon edustaja myöskin, ja he myöskin koki, että tämän tyyppisiin hankkeisiin maahanmuuttajayhdistykset hyvin voisi hakea rahaa, ja nämä on niin kuin tärkeitä asioita välittää. Että mä niin kuin haluaisin nostaa esille tätä resurssia, mikä meillä on. No niin. Eli maahanmuuttajayhdistykset hakekaa rahaa tämän tyyppiseen toimintaan, hankerahaa, niin sillä tavalla asiat myöskin osalta edistyy. Kiitos. Mä sainkin itse asiassa puheenvuoron tuossa aiemmin, ja Anne itse asiassa sanoi yhden asian, jota minäkin olisin halunnut korostaa, järjestöjen rooli, ja siitähän tulee myös sekin puheenvuoro, että palveluiden tulisi olla lähellä, ja siitä on etua, jos niitä pystyisi tuottamaan asiakkaalle ymmärrettävällä tavalla ja mahdollisuuksien mukaan tietenkin asiakkaan omalla kielellä. Ja haluaisin todellakin korostaa sen asian, että pelkästään oppaiden kääntäminen, suoranaisesti kääntäminen asiakkaan omalle kielelle, se ei ole todellakaan vaikuttavin paras keino viemään viestejä eteenpäin, koska tässä niin kuin Hanna-Mariakin sanoi, niin tuommoista niin kuin kirjallista tietoa monet ulkomaalaistaustaiset, se on vieras asia heille. He eivät lue sellaisia. Niin mieluummin kohdistetaan resurssit siihen, että tuotetaan tietoa ymmärrettävällä tavalla, kuin laitetaan mielettömiä resursseja käännöspalveluihin ja tulostamiseen. Mä oon maahanmuuttaja terveydenhoitaja Järvenpään kaupungilta ja mä oon tänne ollut myös vastaanottokeskuksessa. Mulla heräsi tähän muutamaankin kohtaan semmoinen, että olen kokenut itseni todella tarpeelliseksi ainakin meidän kaupungissa juuri moneen näihin kysymykseen. Eli on ollut tilanne, jossa on saatu vapakutsupostiin. Meillä on tosi toimiva maahanmuuttajatoimisto ja meidän kaikki maahanmuuttajat tietää, missä se on ja sinne voi tulla. Ja sieltä on menty sen kirjan kanssa, että mikä tämä on. Ja sitten soitetaan mulle, että no, haluatko sä perustella, että miksi tänne pitäisi mennä. Ja sitten mä perustelen, että tämä on tosi tärkeä juttu ja hieno mahdollisuus Suomen valtiossa. Ja sitten sinne ollaan saatu mennä se asiakas. Ja kaikki Järvenpäähän tulevat tulee maahanmuuttajatoimistoon, josta mä pyydän. Mä menen jo siihen vastaanottotilanteeseen. Sovitaan palaveri, missä ollaan. Ja mä pyydän heidät terveystarkastukseen. Väline on siellä silleen, että miksi he joutuu tulemaan tänne, kun he ihan terveitä, mutta sitten kun mä lähden kysymään ja juttelemaan, niin sitten sieltä löytyykin asioita ja saadaan hommaa eteenpäin ja käytän tosi paljon aikaa siihen perehdyttämiseen, pidän ryhmätunteja, seksuaaliterveystyntejä ja nytkin tässä heräsi jo villejä ideoita naisryhmille esimerkiksi terveydestä ja muusta, että niihin voisi resurssoida, ainakin mä oon kokenut itteni tosi hyödylliseksi ja täystyöllistetyksi. Kiitos sitten Anna ja sitten otetaan tähän yksi vielä. Joo, seksuaaliterveyteen liittyen, niin jollette tiedä, Väestöliitto on tuottanut YouTube-klippien sarjan, joka on nimenomaan suunnattu maahanmuuttajamiehille, jossa nämä ja eri kielillä ja nämä, siis siellä myös puhuu kyseisen maahanmuuttajaryhmän mies ja puhuu seksuaaliterveydestä ja tasa-arvosta ja miten sitä Pohjoismaissa ymmärretään, että sitä voi vapaasti hyödyntää koulutuksessa. Hei, mä oon Airikkalan Eeva, vammaisten maahanmuuttajien tukikeskus Hilmasta, ja tähän keskusteluun mä olisin halunnut tuoda esille myös, kun puhutaan resursseista ja mihin keskitytään ja mihin panostetaan ja puhutaan saavutettavuudesta, niin ihan se käytännön esteettömyys on yksi, mitä mä haluaisin korostaa. Että se ei auta, että on hienot suunnitelmat kaiken maailman kielikursseille, jos sinne kielikurssille ei pääse.
ja esimerkiksi vastaanottokeskusten esteettömyys, siellä olevat mahdollisuudet apuvälineiden käyttöön, ylipäätään tietoisuus vammaispalveluista ja ympäristön esteettömyydestä, että esimerkiksi sanotaan julkisten välineiden kuukausilippu ei hyödytä, jos et sä pääse sinne bussiin, jos et sä pääse sinne ratikkaan, niin ihan tämä on semmoinen tosi tärkeä asia, mikä vaikuttaa meidän asiakkaissa, näkyy, että putoaa todella helposti, kun ei pääse niihin palveluihin, joita niin hienosti halutaan nyt tarjota ja on teorian tasolla olemassa, mutta kun sinne ei vaan pysty menemään. Tai esimerkiksi ei ole materiaalia. Meillä nyt enemmän, meillä on siis maahanmuuttajia asiakkaina, mutta ihan käytännön syystäkin niin iso osa on pakolais- ja turvapaikanhakijataustaisia ja lähtömaassaan vammautuneita, niin on esimerkiksi näkövammaisia tai sokeita, niin heille ei vielä ole opiskelumateriaalia, kun ei pysty lukemaan. Tämä on yksi, mitä Hilmassa nyt yritetään kehitellä tässä hiljalleen, mutta että haluaisin tuoda sen ihan oikeasti käytännön esteettömyyden, että keskityttäisiin siihen jo ennaltaehkäisevästi. Se on halvempaa silloin kuin se, että meidän nimenomaan järjestöjen pitää tulla sitten neuvomaan ja konsultoimaan, että miten korjataan. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Ja tehdään niin, että jatketaan tätä upeaa keskustelua myöhemmin. Pidetään nyt pieni jumppaustauko.